Moi! Mun nimi on Sari, toimin Väestöliitossa seksuaalineuvojana ja seksuaalikasvattajana. Ja tämän verkkoluennon aiheena on, mitä on suostumus seksissä? No, suostumushan on asia, jota tarvitaan jokaisessa seksiteossa, mutta toisaalta se on asia, mitä me tarvitaan jokaisessa kommunikaatiossa toisten ihmisten kanssa. Me kysytään valtavasti toisilta ihmisiltä päivän aikana asioita, joilla me selvitetään, mitä he haluavat. Otatko sä teetä vai kaakauta? Haluatko sä istua tähän? Mennäänkö tuonne? Tehdäänkö tätä? Sama homma ja periaate toimii siis seksissä. Erilaisten seksitekojen suostumuksellisuus on siis kommunikaatiota siitä, että mitä haluaa ja mitä ei. Se voi olla myös ilmaisemista siitä, jos ei oikein tiedä, mitä esimerkiksi haluaa tai toivoo. Jokaisen on kunnioitettava toisen halujen ja myös kehojen itsemääräysvaltaa. Ja jos sulle tulee epäilys siitä, että haluaako kumppani samoja asioita kuin sinä, niin kysy ja varmista. Jokaisella on myös velvollisuus kunnioittaa toisten seksuaalisia rajoja. Kovin päihtynyt tai huonovointinen, nukkuva tai sammunut henkilö ei voi antaa suostumustaan. Ja seksi ilman suostumusta on raiskaus. Kenenkään pukeutuminen ei ole myöskään viesti seksuaalisesta halukkuudesta tai haluttomuudesta. Joskus meidän on vaikea löytää ehkä semmoisia oikeita sanoja. Jos haluat seksiä toisen ihmisen kanssa, kannattaa kysyä siitä. Hyviä tapoja ottaa asia puheeksi voi olla myöskin se, että kertoo toiselle ihmiselle omista tunteista ja haluista. Asia voi ottaa puheeksi vaikka kysymällä, haluttaako sua? Vai haluaisit sä vielä odottaa? Mä haluan sua. Haluatko sä mua? Voiko sua suudella? Mihin sua voi suudella? Voiko ottaa tämän pois? Millaisesta seksistä sä pidät? Saanko mä koskettaa sua? Haluatko sä koskettaa mua? Tykkään tästä. Mistä sä tykkäät? Ja näitä esimerkkejähän on siis lukemattomia. Mutta näillä kysymyksillä esimerkiksi sä teet näkyväksi jokaisen omat seksuaaliset rajat. Ihan samalla tavalla kuin kertomalla siitä, mitä sä haluat, niin sä teet näkyväksi sen, mikä on sulle ok ja mikä sulle ei ole ok. Tai mitä sä haluat. Eli tilanteesta riippuen sä voit saada tai antaa vastaukseksi kyllä, ei, no en tiedä tai vaikka ei nyt. Ja vaikka sä saisit esimerkiksi kieltävän vastauksen, niin muista, että se ei ole mitään henkilökohtaista, vaan on tosi tärkeää, että ihmiset uskaltaa myös sanoa toisten edessä niitä asioita, mitä ne ei halua. Se on myös suuri luottamuksen osoitus. Suostumuksessa oleellista on se, että seksiä tekevillä on siis yhteinen ymmärrys siitä, että mitä ollaan tekemässä, millaisia seksuaalisia tekoja tehdään, jos niitä tehdään. Suostumuksen varmistaminen tapahtuu usein luontevasti ja jopa miltei itsestään. Erityisen tärkeää suostumuksen varmistaminen on silloin, kun esimerkiksi seksuaalisia tekoja tehdään ensimmäisiä kertoja. Tai kumppanukset eivät ole kovin tuttuja toisilleen. Tai jos esimerkiksi seksitavat muuttuu. Voi olla, että seksitapana vaikka suuseksi on tuntunut hyvältä. Mutta se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että siitä sitten luontevasti jotenkin siirryttäisiin esimerkiksi emätin yhdyntään. Tai suostumuksellisuus on tosi tärkeää varmistaa silloin, kun seksiasentoja vaihdetaan. Jos seksissä halutaan tukistaa läpsiä, nipistää tai puristaa jotain keho-osaa tai kehon osia, suostumuksellisuus on tärkeää. Kuten myös silloin, kun kokeillaan jotain uutta. Esimerkiksi seksileluja, tai sitomisleikkejä, tai roolileikkejä, tai kun katsotaan pornoa. Se on asia, johon tarvitaan kaikkien sitä katsovien suostumus. Plus, että täytyy myös varmistaa se, että se porno, mitä katsotaan, on kaikille ok. Eli seksissä myös sovitaan yhteisesti ehkäisystä, sen käyttämisestä tai sen käyttämättä jättämisestä.
Eli toinen ihminen ei voi tehdä sen toisen ihmisen puolesta sitä päätöstä esimerkiksi, että ottaa kesken seksin kondomin pois eikä keskustele siitä kumppanin kanssa. Suostumus ei ole riippuvainen myöskään ihmissuhteen laadusta. Suostumusta tarvitaan kaikenlaisiin ihmissuhteisiin, vaikka seksiä olisi friendien kesken, vaikka olisi oltu yhdessä jo kauemmin aikaa, tai jos kyseessä olisi esimerkiksi yhden illan juttu tai joku vakituinen säätö. Tai no itse asiassa olkoon se suhde toiseen ihmiseen ihan mikä tahansa. Seksi ilman suostumusta on seksuaaliväkivaltaa. On totta, että seksuaalisista haluista puhuminen ei ole aina helppoa. Ja se johtuu ehkä siitä, että kertomalla niistä haluista tai toiveista, toisinaan myöskin kysymällä niistä, me saatetaan paljastaa itsestämme jotain tosi intiimiä. Mutta koska me emme voi lukea toistemme ajatuksia, niin me voidaan selvittää toistemme halut ja toiveet ainoastaan vain kommunikoimalla. Ja siihen sitä suostumusta tarvitaan. Jokaisella on myös oikeus kieltäytyä. Eli suostumuksen saaminen kerran ei esimerkiksi tarkoita sitä, että seksiä tai seksuaalisia tekoja olisi automaattisesti seuraavalla kerralla. Vaikka olisi ollut pussausmaratoni, niin se ei vaan tarkoita sitä, että seuraavalla kerralla toimittaisi samoin. Jokaisen seksitekoon suutelu, hyväily, suuseksi, käsiseksi, emätin yhdyntä, analiyhdyntä tai hyväily, niin tarvitaan se suostumus joka kertaan. Ja vaikka edellisellä kerralla olisi ollut sitä hyväilyseksiä tai sitä analiseksiä, niin se ei tarkoita automaattisesti sitä, että näin tehtäisiin myös seuraavalla kerralla. Seksistä voi myös kieltäytyä ihan missä vaiheessa tahansa. Vaikka silloin, kun olisi sovittu, että okei, nähdään keskiviikkona kello 18, sitten meillä on seksiä. Tai sitten me pussaillaan. Tai sitten me ollaan lähekkäin. Ja sitten kun tulee keskiviikko kello 18 ja fiilis onkin toisen tyyppinen, niin siitä saa ja pitää pystyä kertomaan sille toiselle. Seksistä voi kieltäytyä, vaikka vaatteet olisi riisuttu, se ehkäisy olisi vaikka hankittu tai se olisi jo esimerkiksi käytössä. Seksistä voi kieltäytyä silloinkin, kun ikään kuin sitä seksiä jo tehtäisiin. Ja erityisen tärkeää on kommunikaatio silloin, jos seksi tai se joku seksitapa esimerkiksi tuntuu epämukavalta, se ahdistaa tai tekee kipeätä. Ja nämä on semmoisia hetkiä, jolloin tarvitsee verbalisoida eli sanallistaa se, koska aina ihmiset ei huomaa toisten eleistä tai ilmeistä, jos joku tekee vaikka kipeätä tai alkaakin niin kuin tuntumaan epämukavalta. Tai että pystyisi, kaikki ihmiset ei myöskään pysty aina niin kuin kehollaan esimerkiksi ilmaisemaan sitä. Eli seksissä täytyy olla sillä tavalla koko ajan vähän hokalla. Ja tokihan mieltä saa muuttaa ilman mitään sen kummempaa syytä. Ja jos näin käy, niin toisen ihmisen tehtävänä on ottaa se vastaan ja sanoa, että okei, selvä homma. Kunnioitan toivettasi. Jos seksitilanteessa on ihminen, joka ei vastaa kosketuksiin, hän ei vastaa suudelmiin, tai hän vaikka jotenkin itkee, sä huomaat sieltä vaikka tulee vettä tai kyyneliä silmistä, tai hän on täysin hiljaa tai jotenkin muissa maailmoissa, tai näyttää siltä, että hänen sattuu, tai hän on jähmettynyt, tai hän jollain tavalla estää sua tai hänen keho ja jalat on esimerkiksi kiinni, että hän ei jotenkin niin kuin ota sua sillä tavalla kehollisesti myöskään vastaan. Hän ei hyväile sinua, ei riisu sun vaatteita tai omia vaatteitaan. Niin tämmöinen henkilö ei voi antaa suostumustaan. Eli sit pitää lopettaa, mitä ikinä onkaan tekemässä, ja varmistaa, että se seksikumppani on ok. Me joskus halutaan ehkä ajatella, että seksin kovin juttu olisi joku vaikka sukuelinten koko tai,
tai sen seksikumppanin ulkonäkö tai se semmoinen niin kuin asentoakrobatia. Että se tekee jotenkin niin kuin hyvästä seksistä hyvää seksiä tai jonkun hyvän rakastajan. Mutta loppujen lopuksi hyvän rakastaja tunnetaan kyvystä puhua, kysyä ja kuunnella kumppanin toiveita ja haluja. Ja toki kertoa myös niistä omista ajatuksistaan ja toiveistaan. Nuorille suunnattua tietoa ja palveluita seksistä ja seksuaalisuudesta löydät hyväkysymys.fi nuorten, kautta Nuorten Väestöliitto. Ja löydät meidät myös YouTubesta ja Instagramista Nuorten Väestöliitto. Kiitos, kun kuuntelit.